Niin. Mulla on iso hiiri. Ai että mulla on iso hiirisaalis. Niin velitään kyllä mulle saalisti, mutta mä hoidan nää keittiöhommat. Niin, mä hoidan nää tämmöset keittimishommat, niin. Yleisö seuraa tapahtumaa vierestä. Niin. On ne valjatkin vähän tiedät, toi Flexenaru tossa, kun huono paiskoa, kun tämä on täällä välissä. Niin, huono paiskoa, kun täällä välissä. Nyt mä kyllä hukkasin se hiiri, mihinkähän se meni. Juoksikohan se karkuun? Ai se tässä, ei se tossa, missä? Tossa kohtaa? Ei. Missähän se nyt oikein on? Menikö se hukkaan? Koetapa etsiä, se on se sun toisella puolella. Ei oo tänne asti lentänyt. Miten nyt noin komea hiiren voi hukata? Miten voi hukata noin komean hiiren ihan noin lähelle? Oi, mä taisin löytää sen. Tässähän se olikin. Niin, olisiko pumpulikin vähän liikkeessä sillä haluaisiko? Ai et sä aina pumpuin liikkeessä, leivät ite vaan. Minä. Ai. Paljon kivaa yhdestä pienestä hiirestä. Noi, paljon kivaa yhdestä pikku hiirestä. Suklaasa leikkää sillä ollenkaan, eikö? Etkö sä piittaa? Sä oot hoitanut omaa osuuden, kun sä oot tuonut sen tänne. Tytöt saa leikkiä sillä. Mihinkähän se mun hiiri nyt katos? Se meni kyllä nyt ihan hukkaan. Ei vaan mikään tuo vie sitä. Oi. Onko täällä? Onko täällä? Tässä, jes. Kyllä panna sitten pesuun sun Flexiä vaan lihat, kun on ihan hiirulaisessa. Nyt se hiiri on kyllä ihan kantuvei. Nyt se on kyllä ihan kantuvei, niin se ei enää sano mitään.